No niin, hyvää iltaa tältä Peräjärveltä taas. Jatketaan mortaliseiviä. Kolmas jakso tästä ja vielä ollaan elossa, mutta ollaanko tämän jakson jälkeen, niin sitä en osaa sanoa kyllä yhtään. Mutta niin, viime jakson kasattiin tylsästi autoa, koska ei ole mitään soittoa, tuleeko vielä kauttunut, niin pitäisi miettiä, että lähdetäänkö meitä uhrautumaan tuonne kylälle sitten. Niin kuin tuolla raktorilla sitten sinne päin. Se kuitenkin tarvittaa ne renkaat. Ei meillä autossa renkaita ollenkaan. Ja sitten pitää vanteet ottaa, laittaa korjaamalla kumit, mutta niin. Sitten tämä mopoakin täällä, joilla on aika riski myös ajella tällä. Mä kannattaa täällä lähteä, koska ilman kypärää kipälleen tulee silmään iso riski. Voi kaatua, ajaa puuhun, iso riski. Täällä on tosi vaikea sitä kantaa mitään, kun se on niinku toinen homma taas. Sitten osaa ottaa se rusko, mutta ei sitä tule tärkeä hakea, kun se on niin paska nykyään. Ei sitä voi ajaa, kun se sammuu heti ylikuumenneen niin poispäin. Sillä ei oikeastaan muuta vaihtoa ei niin ole, tämä ottaa alle. Mutta tällaista ei saa mitään viettyä, se on toinen homma taas. Eli tavallaan nyt jäisi sitten vaihtoa, kun reaktori ottaa. Ai meillä on muuten hei, missä meidän röökit on? Jääkö tänne lattiolle? Yksi tietenkin vaihtoehto on tässä tavalla, että on nyt lähtee mopolle ja sitten ensi jakso ottaa hiasen sitten. Missä se röyki äsken nyt on? Koska niinku pelissä voi olla vitutukseen tuossa. Kannattaa niinku pitää tuo ressipalkki myös alhaalla. Vittujen vittu! Lähetään nyt mopolle. Tähän on tullut save ottaa heti alkuun se hiasi tähän pihalle. Eli ottaa telepotille avaimet ottaa editorin kautta siihen. On niinku muuten järjestelmä, että ei voi mitään tehdä. Tää on tällä meillä alustavat sinne päin, niin katsotaan. Ei oo muuakaan soittanut, niin en tiedä mitä se haluaa. Mutta joo, vähän nyt niin kuumottaa, koska niinku kylmiltä, no ei ole mopolla pitkä aika, niin se on kylmiltään vähän huono lähteä, mutta mennään nyt. Kerran sitä vaan eletään, niin se sanottaa. Mutta joo, katsotaan lasten pitemmällä, peremmällä, kun päästään eteenpäin. Tätä ajamista en nyt jaksa nauttaa enempää. Voi olla seuraava kohta, että ollaan kuultu, eihän sitä tii. Hei, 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 kahtokaa tätä. Nyt muuten saatiin pelastus. Pysähy, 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 hitto, me pakko saa turo kiinni. Sillä meidän se on siellä kyllä saa haittua ne renkaat. Mitä mä oon se hyvä idea. No, jos mä saan kiinni tuo. Se pitää pysähtyä, kun mä saan peukalon tarpeeksi lähelle. Sehän pysähtyy sitten. Kyllä, mutta nyt se pitää ottaa vähän riskiä, että eikä tule tuo kimalainen silmään. Ja minä ajan mehtää, voi vitsi! Miten mä saisin tuon kiinni? Koska niinku sehän voi niinku siellä on kuvailla, kun pysähtyy. Sehän lähtee karkkuun, mutta se voi ottaa mopo sen auton alle. Niin se ei pääse karkkuun. Voi saatanaa. Tämä mopo on niin saakeli hidastaa. Nyt se mä tässä suoralla painetaan, niin saattaa olla kivalla, niin mä astan kuolla. Joo, haistakaa. Haista turo pitkä pasko, ei voi sukulasta auttaa edes. Mutta jännä juttu, että niinku... Sit kun ei tarvii kyytiä, niin silloin se aina tulee, mutta kun tarvii... Tai kun ei tule, kun tarvii kyytiä. Sit kun tarvii, niin se ajaa vaan läpi. Tai niinku tosta ohi. No, en mä saa sitä kiinni enää. Ei siinä mitään, jatketaan matkaa sitten. Jaa, se tappoi miehenkin tässä matkalla sitten. Enää minä tuon yli nimittäin. Kuka tämä nyt on? Ja miksi se on täällä tiellä? Turo tämä kuitenkin tappaa. Se liikkuu vielä, joo. No ei sitten mitään. Palauttaa. Haista vittu! Näinkö se, kun edes meitä karkuun? Vältteleekö se oikeasti meitä? Se nyt tuossa pari viikkoa makkaa, niin... Ei, se homehtuu sitten sinne. Kahtokaa, kahtokaa! Miksi se on täällä jumissa? Noni, noni, hei. Noni, noni. Miten mä saisin kiinni kuitenkin? Ja vissi niinku ajoi tuon ukollisessa niinku pukasajo tänne ojaa. Okei, nyt me päästään jatkamaan matkaa sitten.
Serkkupojan kyypillä. No niin, josta vaan mopo vaan mahtuu. Ja se pyssyy sinne. Niin. Mutta, driving mode hei. Tai tuo passenger mode. No niin. Eiköhän nyt. Ei yritä painakaan kaasua. Ajan nyt saatana, me pitäis päästä hakemaan renkaat äkkiä sitä ladolta. Eikö ne on vanteet, mutta tossa on kumitustalolla muuten renkaat. Kummat mä haluan ottaa sitten, menepä nyt. Vittu, saatana. Nyt on riski näyttää sormeen, kun nyt saattaa kiihyttää sitten. No. Mikähän täällä joku satsuma tunerikki tälle. Joo. Onpa muuta. Et onks te jäänyt tänne ojaan kiinni? Juu. No niin, lähdekö liikkeelle? Hyvä. Nyt pitää olla tosi varovainen, että mä en kuole. Mutta tämä on sitä riskiottoa, mitä mä oon niinku... sanoinkin, kun aloitettiin tämä save, että... just tämmösiä pitäisi joka jakso mekin saada tämmösiä niinku riskiottoja. Mitä vittu? Minneks sä oot menossa nytten? Yrittääks se kääntyä ympäri? 120 mittarissa, mutta ei liiku tämä kuva täällä nyt. Menepä nyt. Ei. Ei sammakko sentään. Huhhuh. Jääks nyt niinku kiinni tuohon sillan tuohon kaitteeseen muuten? No siinähän se on kiinni. Nyt pitää vähän auttaa. Älä! Karku, et lähe karkuun. Mun mopo on nimittäin kyydissä. Ja mä ainakin kuulisin tänne, jos mulla ei olisi niinku mitään kyytiä. No, menepä nyt driving modeen, tai se on passenger modeen istumaan. No niin, nyt, no niin, jatkuu. Nyt mä niinku tähän nyt en jää tähän. Koska mä edelleenkään muista, saanko tää kumitustalon renkaita leimalle. Joks se saa, joks niitä ei saanut. Joten voi kysyä keneltäkään katsojalta tässä liveinä, niin nyt pitää tälleen niinku mennä varman päälle. Okei, se on jäänyt tosi nätisti. Voi vähän niinku hengähtää, että ei kuitenkaan heti lähde henki tästä. Tämä on tosi niinku riskiä just tämmönen, kun ollaan tämän kyydissä. Meillä on mopoa tässä pukittamassa ja... turua niinku poikkeen seitiltä, joka äsken saattaa olla, että se on niinku jotenkin ihan sekaisin nytte. En niinku hirveesti... normaalisti tämän kyytiin istu niinku muutenkaan, vaikka ei olisi mortali. Se yleensä päättyy, että henki lähtee. Lähdään painaa kaasua liikkaa sitten, please. Nyt pitäis kohta sitten jarruttaa siihen ladon kohdalle. Mä aletan sulle sitten... Tää vit... Minnekä se on matkalla? Mä sanoin, että pitäis kohta jarruttaa, mutta ei vielä. Sä nyt pitäis yhtä ne pellolle sitten. Okei, se kääntää rattia tästä. Miten se niinku tuoleen poikkeis tieltä? Mutta taisi mä tarkoitin, kun se kerran poikkeus se poikkeaa koko ajan tieltä. Se on niin jotenkin sekaisin tuo reitti tuolla pään sisällä. Oliko se ollut tuossa yhtään puita? Olisi muuten kuoltu. Mä niinku tosi myöhässä reagoin tuohon. Mä sitten pidän niinku kättä niinku tässä peukalon näppäimelle. Mutta jos tuonne ojaan menee, niin sehän niin luisuu ne autossa, niin ei se auta mitään, kun se jarruttaa, niin... se niinku luisuu, kun pikajuna sinne ojaa. Niinku tuolla risteyksessä pysäys siihen. Sitten meikä ottaa semmosen kiilan tuosta, että pääsee ajamaan pois. Toivon mukaan se kiila sitten kestää. Mikä sillä tämä mopo lähtee tuon keulassa karkkuun. Jos mä nyt tähän jäin, mä silloinkin on tyylin kuollut. Koska mulla ei ole mitään kyytiä pois. Turokin sitten on kyyti, mutta sen ei tuskin niinku tulee takaisin enää siinä kohtaa. Mä ykkin sen pukittaa vielä enemmän. Okei, nyt tähän jäät. Nyt tässä otat mua 5 minuuttia noin. Ottaa nyt tästä mopokyydistä. Laittaa tuonne autolle, että se ei pääse karkuun, oho. Nyt tässä on niinku idea saada nuo vanteet kylälle, sit otetaan ensi jakson se hiase. Noin, se ei pitäisi päästä karkuun siitä. Tuo on niinku tämmönen niinku just keksitty kikka. Paitsi... se pakenee heti. Miten hitos se pakenee tuossa saman tien?
Nyt sä vois luottaa, se ei päästä ajasta pois. Nyt vois luottaa siihen. Mutta toisaalta niin se on aika randomisoitu tuo homma. Mä en oo luottaa, että se ei pääse pois. Haetaan ne vanteet nyt tuolta. Jos se pääsee näitä, se voi olla kylällä ja... Tullaan sitten hieslakemaan tästä vanteet pois ensi jaksoon tai milloin onkaan sitten joskus. No, tiedätte sitten, näette sitten. Niin nämä vanteet. Fail. Laitetaan tuossa suoraan tuohon niin lyhyempi matka. Nytkin niin, tavallaan tuo turvallisuus oli niinku tää kyytiä, millä oli tavallaan turha, jos miettii, mutta... Tuossa otettiin sitä riskiä sitten, mistä ollaan puhuttu just. Tää ei pelata kuolemaan, vaan yritetään just kohata se tässä. Joo, kohataan kuolemaan, niin yrittää sitten väistää sitä, että ihan niinku henki lähe. Leikittää sen kanssa kuitenkin sille ihanasti. Noin. Vielä pyörii tuolla, okei. Mulla on toi jalo niinku nousemassa. Aika paljon. Joo, nyt ei niinku kuulukaan mitään. Eikö hei? Hitto, kun se paahtaa. Tippu tuolle ojaa, voi jumalautaa. Mä nostin peukalla sen jarruttelin, se tippu tuolle ojaa, se olisi muuttaa myös suoraan läpi. Se olisi ojassa sitten kiinni. Voi hitto, just pääsi irti, niin kävi tuolle. Hups. Kyllä muuten turoutaan, niin selkku poika nyt vituttaa tämä meidän pelleily. Äijällä kauhean laskumalla pitäisi päästä tuonne kaupalle hakemaan jotain viinaa tai kaljaa, niin tällä selkku poika vittuilee ja pitää sitä jeesata, niin menee hermot. Nyt uskallanko mä laittaa ne vanteet tuohon kyytti tänne sitten katoa matkalle. Laitan ne kyytti, meidän pitäisi itse päästä kyytiin mopon kanssa. Tää ei oo kyllä pakko mopoa saada, mutta se nyt näyttää, että se ei päästä tuota pois. Tässä kohtaa on järkevin laittaa nämä tälleen tähän tien viireen, että näkyy ja sitten lähtee mopolla tuonne kylälle. Olipahan seikkailu. Nyt se pakittaa sitä pois. Ei riittänyt ihan. En tosiaan tiedä, miten tuo reitti on tullut niin kuin noin sekaava. Mutta ihan hauska näköistähän tuo. Se riitti saa sen ihmisen yli, niin se sekoisi täysin sen jälkeen tuo turo. Jotenkin on niin randomisoitu tuo niin kuin homma, joku pikku joku niin kuin este tulee sille. Se menee ihan sekaisin tuo jätkä aina. Välillä se ei mene niin pahasti, nytkö se ei ole niin pahasti sekaisin. Se jää saman tien jonnekin seinään, mutta... Jotain niinku välillä tuollaista häiriöä tulee sieltä, koska tuossa aijaa. Joo, kiitoksia kyyvistä, palauttaa. Koita päästä irti sitä, mä lähden baariin. Sinne jäi. Joten näissä loppumatka nyt pitäisi selvitä hengissä. Nyt ei niinku vaikuta kovin pahalle. Mutta mennään tosi nyt tälleen niinku rauhassa. Tänne nyt ollaan tarpeeksi leikitty kuoleman kanssa jo. Ja pitäis olla kaikki alle 80 mennään, niin ei voi tulla kimalasta silmään. Ainakin tässä uskossa mä ite oon. Mutta mun puolella on tosi randomi, jos sä kaadut, niin saatat kuolla joskus. Yleensä ei kuole, mutta välillä saattaa jo ihme tavalla pikku kaatuminenkin, niin tuo hengen lähtö siinä sitten. No joo, kun pomputtaa. Tänään on muuten tuo... Välierää pelit, kun tässä nyt puhutaan jääkiekostakin samalla vaihteeksi, niin... Tai toinen on loppunut, kun tämä video tulee. Viime aikaan toinen on 2:00, toinen 6:00. Mutta mitä helvettiä, miksei voi olla niinku ennen, että 4:00 ja 4:00 jälkeen ja 8:00 jälkeen. No niin, joo. Niin semmonen homma. Kanada Latvia taas sulle ekaan ja veikkaus on, että... No, Kanada tietenkin veikattaa, mutta uskalla mitä Latvia sinä veikata. Laitetaan niinku ujuat nyt tulosvedot tähän käyntiin, eli... Tällehän leikillä, ei millä rahalla vaan leikillä, niin... Kanada, Latvia... 4-2 Kanadalle. Näin perinteinen lukema, sitten laitetaan USA saakka, se on ehkä... No... USA on ollut kyllä aika yllättävän hyvää... Sillä joukkueella, niin... Mitä se nyt sanoo sitten?
Tää tulee useastaan Suomi mieleen. Heikolla koeparilla pelataan tosi hyvin, mutta se peli tuli ihan erilainen kuin Suomella, mutta... Kuitenkin sanotaanko, että no Saksalallakin ihan hyvä joukkue. Anariukkojakin oi ja tälleen. Päällä kuuluu, kun näytti urne, kun oli pahat mat heti vasta, oli se viimeisenä pitkä, mutta sitä sitten nousi yllät, niinku... Ei ollut yllätys, että nousi sieltä. Nyt pitää laittaa nyt kaljat tähän pihalle, mutta se unohtui muuten. Mutta kannattaa laittaa Mortalissa kaljaa tähän, se on kauppa kiinni, niin tässä on juomista, jos oikeasti janoa. Niin Kanada, Latvia 4-2, USA sitten Saksa, niin USAlle tietenkin sä nyt veikattaa. On sitten tyhmä nyt Saksaa veikata. Niinku tälle leikkimielisesti mitään veikata, kun ei ole mitään niinku kertoimia sun muuta, niin... USA voittaa... 3-1, sanotaanko näin. Nyt laitetaan markkalammaan 15 markkaa. No sieltä 15 markkaa pois. Kyllä jää 10 pelivarraa tuohon. Noni, anna. Ai, tuo on kyllä hyvä kuvio tuo. Näin, no omat pois. Kiitoksia Teimolle. Ja kiitoksia katsojille, me nyt lähdetään tässä niinku seivaamaan peliin ja nukkumaan. Leikisti. Ensi jaksolta pitää sijaisen muistaa ottaa tähän niinku pihalle suoraan, että... Meillä kun autoilla, että millä me voidaan ajella kylällä. Koska nyt ensi jaksolta mennään normaalisti kotiin ja... Jotenkin niinku vantitte niinku tuon mopon kanssa, niin... Sitten olisi taas joku pelkkää kasaamista siellä. Ilman, että kannattaisi lähteä mihinkään kylään. Nyt voi, kun on hiasi, niin voi vaikka kylälle lähteä huvikseen. Kiertämään vaikka muun muassa, että saman tien lähtee hiasilla hakemaan tai viemään ne kamat. Nyt vähän viittaa tämä riskiotto sijaa se ja liikkumista, mutta joo, kiitoksia, hyvää yötä ja hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä jonon kautta.